tulla yksin laittaa. Oh. Vähän takaisin. Moro! Semmonen siinä nyt on sitten Vatran perässä. Olisi tarkoitus se väkerellä tohon perään nyt sitten ja asentaa noi kahvat ja kaikki systeemit tonne hyttiin. Toi tulee Kimmo tänne varmaan ihan hetkenä minä hyvänsä, niin me pannaan se tohon perään ja sitten ajetaan se pihalle ja vähän testataan ja kerrotaan vähän lisää, että mikä kampe oikein on kyseessä. Tavaratoillaan nyt se Kimmo on tässä varmaan ihan 5 minuutin sisään, niin katsellaan sitten lisää. No niin, saatiin pääpiru paikalle, eli Kimmo Heinilä. Kiitos. I-Heinilä Oy:stä, joka näitä Grapanin vehkeitä tuo maahan, niin me ruvetaan nyt touhuun tähän perään laittaa ja letkut laittaa ja noi hantaakin tonne hyttiin, niin ajetaan sit pihalle ja jutellaan sitten lisää. Traktorikin on jäänyt vähän haketuksen jäljiltä vähän törkyseksi, mutta en mä sitä täällä sisällä nyt rupea putsaamaan, niin pannaan nyt vaan letkut ja johdot kiinni, niin päästään asiaan.
lämmitetty maja on kyllä tässä maassa niinku, se on todella kullanarvoinen asia. Tää kyllä on. Ainakin puolet vuodesta. Joo. Samanvuotinen. Joo. Tää mun isäni aikoinaan silloin osti uutena. Aha. Maksoi joku 40 000 euroa, että tänä päivänä jos meet ostaan 100 heppasta nelivetoraktoria, niin ei ihan 40 tonnia riitä. Joo, näin. Vuosi aikaa kun on nähty. Sulla on latikon merkeissä. Jaha. Niin se aukeaa tooniin. Ehkä tästäkin koettelemuksista selvitään. Toi on hei vanhanaikaista. Niin on, olen kyllä ihan samaa mieltä. Vanhanaikainen voi olla. Olen ihan samaa mieltä. Joo. Kuitenkin niin kaksiputkinen. Onko käynyt sitten minkä kokoinen käy? Se on periaatteessa 10 tonnin kantavuus. Aivan. Otetaan se tiiviste pois siitä. Sekö lähtee siitä helposti? Kyllä mä luulisin, että se nostamalla kato siitä. Että se on siihen liemattu ikiajoiksi. Joo. Joo, tehtiin vielä semmonen muutos, että tehdään tästä nyt ihan suorakaiteen mallinen tästä lasista tai pleksistä, ja sitten tähän alareunaan täytyy tehdä se kolo, kun ne letkut tulee sillä lailla tuolta kahvoilta, niin täytyy tehdä sillä lailla.
On vai ei oo? Ees kuule vähän isompi reikä sille. No niin. Jep. Se on timanttinen. Kas noin. Se on nyt tää vähän muuten solmussa. Mä otan vielä sen pois. Ainakin jos tekee solmun, niin se voisi olla vähän hallitumpi. Saa ne löysät vetää tänne sisään. Tää on varmaan paluu, kun siinä on toi takaisku. Sininen on järjenvastaisesti päinä, niin se oli. Juu, No, katsopas, siinä on se lasi, niin en mä taas muista ulkoa, että kumpi näistä on. Siinä on, kato, siinä lasissa on ne lohkon merkinnät. Elikkä se on, toi on paine. Aha. Yes. Tää pitäisi olla sitten paluu. Yes. Tää on meidän vapaa paluu. Se on Aisa ohjaus. Loistavaa. Sitten pannaan toi. Muuten se on tuolla renkaan välissä. Muuta siinä ei sitten kai taida olla. Päästetään sinne toikin vielä, kun... Tää on nyt vähän tämmönen väliaikaisratkaisu täällä. Tää 2.4, mutta täytyy katsoa, jos mä ehdin tekemään siihen paremman systeemin. Mutta saadaan nyt ainakin koitettua sitä. Onkohan siellä joku stoppari? Muista. Tulee kai se nyt vielä yhden pykälän. Joo, No niin. sentti vielä. Kopata. Täytyy varmaan hiukan muuten. No niin. Jep. Nostan hylkeessä. Nyt. Yes. Jätäpä se vähän sellainen iho. No niin Kimmo, eikö meillä ala olemaan aika lailla valmista nyt? Kyllä, kyllä. Se näyttää siltä kuin pitääkin. Joo, ajetaan se pihalle ja katsotaan, että lentääkö öljy vai lähteekö nosturi liikkuu.
Joo, eikä näy öljyläikkää alla. Ei ihan ainakaan kauhean iso. Täällä on oikein mukava keli nyt täällä pihalla, mutta ei nyt oikein voi mitään. Täytyy koittaa, jos toi tuuli varmaan vähän haittaa, mutta koitetaan selvitä asian kanssa. Tuu Kimmo tähän, niin ollaan tällä päin. No niin, saatiin vermeet pihalle ja pelittää, niin Kimmo voisi nyt silleen lyhkäisesti kertoa vähän, että minkälainen yhdistelmä tässä nyt sitten oikein meillä on. Ole hyvä. No kiitos. Mulla on sellainen 400-sivuinen PowerPoint-esitys tästä aiheesta, mutta emme nyt tässä lumisateessa käy sitä läpi, vaan käydään. No tää on muuten erinomaisen, oikeastaan tää on koneesittelyyn todella hyvä ilma, ettei tule turhan pitkää esitystä. Mutta käydäänpä Rapanin kimppuun, jos tuolta etupäästä aloitetaan, niin tässä on niinku, tää on slovenialainen vaunu ja tässä on niinku pieniä vivahde-eroja siihen, miten vaunu on totuttu Suomessa näkemään, ja jos niistä vivahde-eroista nyt sit lähtee liikkeelle, niin erityisesti kääntyvyyteen ja ketteryyteen on panostettu, eli kohta 1. Aisa on pitkä, sen saa niinku seuraamaan mahdollisimman hyvin traktorijälkiä, ja Aisan kääntökulma on myös täydet 40 astetta suuntaansa, ja edelleen siihen kääntyvyyteen vaikuttaa myös se, että noi tukijalat on sijoitettu niin taakkuun se on mahdollista, eli tämä Valtran saaminen 90 asteen kulmaan tuohon kärryyn nähden ei ole niinku temppu eikä mikään. Lasturin pukki on todella jämäkkä ja todella siistiä työtä. Joo, nää on aika nätisti nää lerskutukset tehty tässä, että samoin kuin tää nosturin valujalka, niin se on hienoa valutyötä, ja sitten muuten niin tästä kärrystä niin kaksirunkoisuutta he suosii kärryn tai kaksipalkkista rakennetta, he suosii kärryissä jopa perheen pienin 8 tonnin kärry, niin sekin on toteutettu 2 palkilla, ja siihen ehkä on sama syy, että sillä 8 tonnisellakin ei siellä ensiharvennusrankoja kuskata, vaan ihan tukkipuutavaraa. Ja tosiaan kun tuli mainittua se 8 tonnia, niin se on niinku alkupää, ja järeimmät kärryt on 15 tonnisia, ja tässä nyt on sen verran lisävarustusta tässä kärryssä, että tuolla on jatkoperä, millä saa reilun 90 senttiä kuormatilaan lisää mittaa, ja sitten tässä on 10 tonnin luokan kärryyn niin hiukan normaalia isommat pyörät, eli 500 milliä leveät 17 tuuman vanteella. no, nää on sama kuin tuossa omassa kärryssäkin. Ihan samat renkaat ja sama koko. Se on niinku semmonen standardikoko, tänään suositeltava standardikoko. Joo, en mä ottais ainakaan yhtään pienempää, että kyllä niin kun toi on semmonen varmaan minimikoko nykyään, mikä kannattaa ottaa niin pienempäänkin vaunuun, että se ei kuitenkaan leveyttä tuo juurikaan lisää. Niin. Näinpä. No mutta sitten toi kuormaa, ja se oli 6,6 metrinen. Tää on 6,6 metrinen, ja olisin kyllä tähän testiin niin
halunnut heidän 8.6, mutta tämmönen tässä nyt sitten on. Ja kuormaajassa on niinku lisävarusteena tavanomaista isompi koura aukeamaltaan, muistaakseni 130 senttiä, ja samoin siinä on tavanomaista järeämpi rotaattori, 45 kilonewtoninen. Ja sitten samoin kun olisin halunnut isomman kuormaajan, niin olisin kyllä tähän testiin halunnut niin sähköisillä minivivuilla toin ohjauksen. Tässä on nyt aika semmoinen perusohjaus, eli hydraulisesti esiohjattu. Tosin on siinä pari propoa ja painonapit. Siitä varmaan joku tuossa asennusvaiheessa mietti, että minkä takia tämmönen. Tää on munkin mielestä aika vanhanaikainen systeemi, hankala asentaa ja käyttää, vaikea tonne hyttiin saada silleen mitenkään viksusti, mutta tällä nyt mennään ja kyllä me nyt sitä käyttää tuossa pystytään, että asennus ei ole ehkä ihan kaikista nätein, mutta kyllä me sen kanssa pärjätään. Kyllä vaan. Ja sitten täällä takapäässä, niin jos heidän kärryvalikoima on siinä mielessä yksioikoinen, että on vaan kaksi palkkista rukkoa tarjolla, niin sitten telivalikoima on, mä en tiedä onko kellään muulla valmistajalla tarjota erilaisia telivaihtoehtoja, mutta Grapanillapa on oikeastaan 3 eri sortin teliä. On heidän niinku semmonen high-end teli, mikä on hydraulisesti vaikka ajon aikana säädettävissä telinpaikka suhteessa runkoon ees taas. Ja sehän on niinku, ajatellen, että monen kuorma on niin erinomaisen hyvä, että saa sitä vetokoukkua painotettua tilanteen mukaan. Ja niin samaten kyllähän se ketteryyttäkin lisää, kun teli on ketteryyttä kaivatessa niin etuasennossa. Se on se kurkomalli, ja sitten heillä on myös teli, joka on, pitäisikö sanoa, mikä se hieno termi nyt oli, jatkettu lähikuljetus, eli jos on niinku semmoista helpohkoa maastoajoa, niin on semmoinen budjettimalli, missä keinuvarret puolelta toisella on yhdistetty paksulla putkella. Se on tietysti niin kuin äärimmäisen yksinkertainen rakenne, ja samalla se on myös äärimmäisen vahva, kun se on tosiaan paksu putki tuolla tuplapalkkirukkaalla, mutta se nyt ei ole mikään erityisen maastokelpoinen ratkaisu. Ja se on niinku tieajoon ehkä. Se on enempi semmoinen tieajoratkaisu. Ja sitten tässä on, sanottaisiko, tämmöinen keskitason malli, mikä on, voi sanoa, että on ihan Suomea varten räätälöity tää malli. Nordic-malliksi he on ristinyt tämän telin, ja tässä on niinku pääpaino siihen helppokulkuisuuteen, että tässä on ensinnäkin niin tämä etumainen keinuvarsi on melkein 10 senttiä pidempi kuin tämä takimainen, jolloin etumainen pyörä on aina kevyemmällä kuormituksella kuin takimainen. Ja sitten on vielä rakennettu myös hiipyakseli. Keinuakseli on pyörän akselilinjaa alempana, jolloin se ylittää esteet ja sulla on silmäkkeet mahdollisimman kevyesti. Ja toihan nyt tietysti toi hiipivä rakenne, niin se toisin kuin tämä jatkettu
etukeinu, niin toihan nyt toi hiipivä rakenne auttaa myös peruttaessa, että aina se etumainen pyörä kevenee ton hiipivyyden ansiosta. Ja sitten yksi vielä tähän teliin liittyen, niin pyöriin liittyen, niin aina on jarrurummut, vähintäänkin jarrurummut vakiovarusteena, jollei sitten peräti täysin toimivat hydrauli- tai paineilmajarrut. Niin täällä on niinku nää on täällä valmiina, ettei tohon tarvis sitten muuta kuin jarrukello tai sylinteri laittaa tohon akselin päähän. Just näin, ja se on itse asiassa ensin kun näihin kärryihin tutustuin, niin toi hiukan ihmetytti, että miksi ne jarrut nyt aina pitää olla, mutta kyllähän se niinku ihan hyvä ajatus on, että on vähintään noin rummut tuolla, vaikkei sitä käyttökoneistoa oiska, koska kyllä näiden kärryjen elinikä varmasti pidempi on kuin se vetävän traktorin elinikä, niin tilanteet muuttuu ja riittävän uuden traktorin kun siihen paljastaa eteen, niin sitten jo lakikin vaatii, että pitää olla kärry. Siinäpä varmaan nyt tärkeimmät. Kuorma-alahan tässä taisi olla 2,15 neliöä, eiks ollut toi? Juuri näin. Ai niin, ja yksi valot on niin, ne on täällä. Rummutkin, niin on aina niin vakio tälleen kääntyvää mallia. Nää on aika jämerät, että nää voi ehkä pysyäkin elossa, kun mulla oli nokassa samanlaiset, mutta ne oli sitä peltiä, niin se oli 2 vuotta, niin ne oli 1000 mutkalla ja hajalla. Niin noi vaikuttaa semmosilta, että ne saattaa kestääkin. Joo, ei ne kauheasti kyllä rautaa säästele näissä vehkeissä. Ei mulla tässä tuiskussa taida paljon. Ei, tulihan siinäkin jo aika lailla. Niin olihan sitä siinäkin ja itse asiassa kaikkia kiinnostaa varmaan enemmän ne EP:n käyttökokemukset kuin kenenkään jorinat. Joo. Täällä on sen verran nyt epämukava tää keli, että pannaan kärry nippuun ja sitten jossain kohtaa vähän käydään testaamassa sitä ihan tuolla puukasan vierellä. Mulla on kyllä se puunajo-savottakin tossa naapurissa vielä tekemättä, mutta me jo nyt ihan tähän heti perään varmaan lähetä sinne, niin katsotaan, että teinkö mä siitä oman videon vai panko mä sen tähän perään heti. Jos näin on, niin ei varmaan muuta tällä kertaa. Kiitos taas Kimmolle, kun sai tämmöstä kapitetta vähän testattavaksi ja lainaa. Ja kiitos itsellenne, odotamme mielenkiinnolla tuloksia. Joo, katsotaan. Vetoahan tässä nyt ei ollut. Tähän se saa napavedon, eikö saa niin, tähän? Joo, se on muuten yksi asia, mistä piti mainita tässä teliaiheessa vielä, että Robsonin sloveenit ei ymmärrä yhtään mitään, mutta Blackbruinin napavedon saa 2 tai 4 vetoa ja sitten vielä senkin kanssa he ovat niinku äärimmäisen tosissaan, että eihän niinku ymmärrä ollenkaan semmoista ajatusta, että se napaveto pyörisi traktorin hydrauliikalla, vaan silloin on Aisalla aina oma pumppu ja silloin niistä Blackbruineista otetaan myös kaikki irti, eli Krapanin napavetosysteemissä niin paine on aina vähintään 280 baaria hiukan kokoonpanosta riippuen ja sehän on niinku näkyy suoraan vetokyvyissä, että jos traktorista just oli Epen kanssa puhetta, että uusissa Valtroissa taitaa olla 210 baaria, niin se 220 baaria vetopaineena vaikuttaa niinku just saman verran siihen vetokykyyn, mitä se paineiden ero on. Joo, semmoista.
meille alkaa tää tuisku nyt riittää, niin lähdetään tonne sisälle vähän lämmitteleen. Katsotaan sitten seuraavaa videoa odotellessa, niin ei kai tässä muuta. Se on morjens. Se on moro.